Tervetuloa Q&A-videon pariin. Tästä lähtee. Oli ihan sika hyvä. No aloitetaan tämmöisellä, Sofia kysyy, että mikä omista biiseistä on teidän lemppari? Toi vaihtuu melkein viikoittain vähintään, mutta mä ehkä sanoisin, että seuraavalta levyltä Opilion mulla. Niin, se on aina se uusin biisi, joka on paras, että mä en voi vielä sanoa, koska kukaan ei tiedä vielä, mikä se lopullinen nimi on. Joo, kyllä se on tulevaa kamaa. Joo, kyllä se on tulevaa kamaa. Varmasti tuo mikä seuraava levy, niin sieltä löytyy ne suosikkibiisit, mutta jos pitäisi miettiä, kuitenkin varmaan kysymyksen henkeen kuuluu se, että pitää miettiä jostakin semmoisesta biisistä, mitä joku on jo kuullut, niin kyllä mulla vaihtelee varmaan niinku just viikoittain, mikä se on se oma suosikkikappale. Mutta kyllä toi Invisible Fiend tuolta edelliseltä levyltä on semmoinen, mulla on semmoinen herkkä tai lämmin paikka sydämessä, että siinä on mun mielestä semmoista vähän erilaista asennetta. Sitä joko tykkää tai ei tykkää, minä tykkään. Mulla se olisi varmaan Entity tai Scarlet Haze. Mulla varmasti, koska mä oon progemies, niin julkaisuista biiseistä, niin se on kyllä Necromancer. Ja mäkin sanoisin tuolta edelliseltä levyltä, että varmaan Mother of Evil ja Necromancer ja Entity myöskin. Mutta kyllä tuleva levyllä on vielä parempi. Jacqueline kysyy, että kuka jäsenistä on aina myöhässä? Katri saa aina odotella joka paikkaan. Kyllä se on ihan selkeä juttu, että mutta mä voin nyt ottaa. Ei 2 kilpaa. Kukaan mun ei kehtaa sanoa totuutta ääneen. Ei pidä paikkaansa. Tästä voidaan käydä ihan oma keskustelu. No. Tai he voivat käydä. No niin, Ne voi päästiin heti toka kysymyksen riitoihin. Ne voi yrittää käydä sen keskustelun, mutta kumpikaan ei kerkeä paikalla. Revsus kysyy, että miten päädyitte bändin nimeen Numento? No, Se on varmaan Aleksi. se oli oikeastaan nimi juontaa juurensa kaukaa lapsuudesta ja ehkä sitäkin aikaisempaa, kun toi silloinen bändissä soittanut toinen kitaristi, niin hänen isänsä kutsui aina elokuvissa ja kaikissa näytelmissä pahiksi antagonisteja nimellä Numento. Se tuli tämmöisestä suomalaisesta näytelmästä, jossa oli tämmöinen näyttelijä Esa Pakarinen näytteli hahmoa nimeltä Numento, joka oli kirvesmies ja sen takia sitten hän kutsui aina sitten kaikissa, siitä jää hänelle päälle, että hän kutsui aina sitten kaikissa elokuvissa pahiksi ja tosiaan Numentoiksi. Ja meillä oli siis bändi perustettiin 2004 alun perin ja sieltä sitten niin nimiä oli kaiken näköisiä. Oli ensimmäinen nimi taisi olla Northfire ja sitten oli vähän sen tyylistä musiikkiakin ja sitten oli Loathed ja Acrid ja Anvilio ja Conjury. Mutta sitten kun suoritettiin varusmiespalvelus siinä noin 2010 kaikki bändin jäsenet ja siitä kun palattiin takaisin vähän semmoista hiljaisia eli bändiä palattiin takaisin sitten noihin niin keikkailun makoa ruvettiin vetää taas niin täysillä, niin sitten todettiin, että bändin nimikin on aika vaihtaa ja sitten sitä ostettiin muistaakseni pari lavaa kaljaa ja mentiin silloisen kitaristin kämpille ja todettiin, että tänäänkin tämä on bändin nimi. Sitä kaljaa vedettiin ja äänestettiin sitten, että mikä tulee bändin nimeksi ja finaalissa oli sitten äänestyksessä vastakkain Numento ja sitten 800-kiloinen vuoristogorilla. Päädyttiin Numentoon. Ihan hyvä. Mä muistin väärin, että se olisi ollut tommonen, että vedetään että arvotaan se. Ei se oli, me kirjoitettiin kyllä lappuun nimiä. Okay. Ja sitten sieltä vedettiin, että se oli sit sieltä vedettiin ei ollut pitkä tikku, vaan siis vedettiin kyllä kaikki sai äänestä. Meitä oli 3 siis paikalla ja se oli ihan virallista äänestämismeininkiä ja siellä oli sanotaan, jos bändin nimeksi olisi tullut 80 vuodesta, mä veikkaan, että me oltaisiin vaihdettu sen. Mutta siitä se Numento tarkoitti, ei siinä sen ihmeellisempää, syvällisempää merkitystä ollut. Mutta kyllä siinä ehdottomasti vaikutti myöskin se, että se oli se lausuminen on sopiva suomenkieliseen eikä englanninkieliseen suuhun, että se on helppo lausua niin se toimii sitten sen takia. Mennään lapsuuteen. Just täällä äsken. Mutta mennään vielä pidemmälle. Noniin. Sofia kyselee, että
Oletteko aina halunneet olla bändissä tai mikä oli teidän unelma, kun olitte jotain 5-vuotiaita? Haluaisin olla Power Ranger. Mä haluaisin olla keksiä. Haluaisin keksi. Ja pellipeloton oli kova sana. 5-vuotiaana mulla oli iso juttu. Mä katsoin VHS:ltä sellaisia dinosaurusdokumentteja. Ne olivat ensimmäisiä niin kuin 40-luvun alun näitä animoitoria. Mä haluaisin olla paleontologi. Mä luulen, että sä haluaisit olla dinosaurus. Eikä sitäkin. Joskus vielä. 20 vuoden päästä. Niin pitkällä. Sä oot jo dinosaurus. Siis oikeesti semmonen, se Power Ranger ninja mä halusin pitkään olla, mutta sitten kun mä tajusin, että ne ei oikein ammatteja, niin sitten oli oikeastaan sarjakuva piirtejä ja taiteilija oli semmoinen lapsuuden haaveammatti. Ja ihan hirveästi ei sarjakuvia tule piirrettyä, mutta kyllä tulee tehtyä paljon graafisia hommia nykyään, että sinänsä on jossain määrin päässyt tätä toteuttaa. Jatketaan vielä nuoruusvuosilla, että Revsus kysyy, että kuka oli teidän ensimmäinen rock- kautta metal-bändi tai artisti, ketä kuuntelitte nuorena? Iron Maiden. Metallica ja Nightwish varmaan. Kyllä se oli Evanescence ja Nightwish. Ihan ensimmäinen levy, jonka ikinä sain, oli Red Hot Chili Peppersin Mut jos levy. on vielä metalli. Mutta sitten semmoinen ensimmäinen rocki niin kun, ja sinne hard rock artisti ehkä oli Led Zeppelin, jota tuli fanitettua kyllä tosi paljon. Kyllä se on mulla ollut varmaan Iron Maiden tai Wasp. Täällä olisi suora kysymys Atelle. Oho, apua. Että, kuinka monta kebabrullaa terveisin satunnainen kohtaus 2013? No siis menneisyydessä on monta kebabrullaa takana ja niihin liittyy erittäin hauskoja muistoja, etenkin vuodelta 2013 terveiset vaan sinne tai tänne samalle treenikämpälle, mutta Montako kebabrullaa? ei yhtään, mutta falafelrulla voisi olla kyllä hyvä. Montako? 1. Pepsi kanssa. Iskusävelmä kyselee, että kaikkien aikojen paras elokuva ja miksi se on Commando? Mulla on tähän itse asiassa helvetin hyvä vastaus. Oi ei. Siis oikeesti, kysyttikö sulla oikeesti tota? Joo. No niin, loistavaa, koska aikanaan tämän bändin porukan kanssa, siis niin me oli myöskin, me hengailtiin paljon yhdessä, me oltiin kaveriporukkaa, nyt näitä samoja tyyppejä, jotka harrasti tätä asiaa nimeltä Arska-ilta, ei enää ole tässä bändissä. Mutta kun oltiin nuorempia, niin meillä saatiin tämmönen juomapeli-idea, josta tuli tämmönen Arska-ilta käsite. Eli katsotaan Arnold Schwarzenegger elokuva ja sitten siihen liittyvä juomapeliaine. Siellä oli kaikkea, niin kuin, että jos Arska sanoo one-linerin, niin pitää juoda 5 ja jos se tappaa jonkun, pitää juoda 1 ja näin poispäin. Niin pitää tappaa joku. Se tappaa jonkun. Siellä oli kaikki tämmöisiä hyvin Arnold Schwarzenegger mannerismeja, mistä piti aina juoda, mutta sieltä oli sovittu, että viimeiseksi elokuvaksi pitää olla Commando, koska me siis alkoholimyrkytyksiä kuolee sen jälkeen. Niin sen takia Commando on paras elokuva, koska Arska-ilta, se oli Arska-ilta jo huipennus, mutta meillä ei ole kyllä vieläkään pidetty Arska-ilta, Commando Arska-iltaa, mutta ehkä sen päivä koittaa joskus. Ehkä silloin, kun me päästään Vakkeriin soittaa joskus, niin sen jälkeen voi. Kuulla onnellisena. Kyllä. Saaks vastaa muutkin, että mikä on lempielokuva? Saa. Mä tykkään siitä Interstellar-elokuvasta. Sitä on tullut katsottua monta kertaa. Se on tosi inspiroiva. Monet sanotuksetkin tehty sen pohjalta. Interstellar on kova. Sanoisin, että jos miettii sillä, että mitä on katsonut eniten ainakin viime aikoina, se Disney Plusasta löytyvä taltiointi Hamiltonista Broadwaylta. Joo. Paljon on kyllä tietysti hyviä leffoja, mutta pysytään tuossa Arska-kategoriassa, niin kyllä se Terminator 2 on kyllä yksi kovin. Se on kyllä hyvä. Ja siis oikeesti mun ehkä lempielokuva ei ole kyllä Commando, vaan joku ehkä Valamisten päätös on aika hyvä. Jatketaan elokuva-aiheella vielä. Jaha. Sofia kyselee, että jos joku näyttelijä esittäisi teitä elokuvassa, niin kuka hän oli? No Brad Pitt tietenkin. Se ei ole vaihtoehto ole, katsokaa siis minua.
Ei vaan siis mua on kommentoitu usein valitettavasti Janne Kataja. Eikö se ole Samuli Eero? Samuli Helma on toinen. Mulla oli siis kaveri, joka sanoi että joskus, että onko Janne toi Shrek? Et se on hyvä ääninäyttelijä, että toi Samuli Edelman, että se on valittu ääninäyttelijä Shrekkiin, kun se näyttää ihan siltä. Sitten meni joku pari päivää sanoa, että Aleksi, sä näytät kuule ihan Samuli Edelmanilta, ja mä toisin niin, että sanoit just, että mä näytän Shrekiltä. Totta. Mutta Shrekhän on vitun mies. Niin on. Mä en oikeesti tiedä. Vaikea kysymys. Niin, tää on tosi vaikea Toi on tarpeeksi kysymys. hyvä toi Aleksi. Mä en tiedä mitään näyttelijöitä. Mulla ei ikinä muista mitään nimiä No, musta on aika tietenkään. kotimaisia yhtään, mutta en mä tiedä, joku Scarlett Johansson olisi kova. Näyttelee sulla. Arska. Arska näyttelee Katri. Joo. Onko teillä kautta bändillä jotain erityistä tapaa tai muuta, mitä bändi tekee ennen jokaista keikkaa? Jotain maneereja tai mitä nyt voi olla jotain. Ei meillä taida semmosia kyllä olla. Ei. Ei tuu mieleen. Sellaisia tiettyjä omia rituaaleja. Tänään vedetään. Toi on tullut Joo. Sen mä yritän sanoa. Joo. Kyllä. Joka kerta. Kaitsu on tuolla meidän bändiitä rituaali, mutta ei varmaan muuten oikein pitää aina sotamaalit laittaa ja availla ääntä. Ehkä me ruvetaan käyttää sitä tuskassa aloitettua perkele huutoa. Joo, totta, se oli hyvä. Joo. Siitä sai hyvät energiat. Kyllä. Joo, Ja ei ole tarpeeksi kovaa, jos yleisö ei kuule sitä. jep. Totta, se kuuluu sillä tallenteella. Joo. Oikeesti. Joo. Legit. Ne on just hyvä. Kellä ei ole mitään semmoisia, että tekee aina kaikki samalla lailla, laittaa mitä nyt ikinä samalla lailla joka kerta. Niin mä Ei oikeastaan ole oikeastaan semmoista. Glitterit. Mulla on. en mä oikeastaan saa sanoa tavallaan sen, että mitä, kyllä totta kai kun se valmistautuminen keikalla aika, siis tekee samalla tavalla, kun sä kasat kamat ja teet soundcheck ja kyllä se toistaa tietenkin aika tavalla niin samalla tavalla, mutta en mä koskaan niin kuin tehnyt sitä niin kuin muiden kanssa, niin mä en tiedä, onko meillä joku omanlainen tapa tehdä se kaikki, mutta ei mun mielestä meillä ole semmoista yksittäistä asiaa, mitä me tehdään, mutta ehkä semmoinen, että aika jotenkin se fiilis on mun mielestä semmoinen, että meillä on tietynlainen semmoinen, kun ollaan kimpassa siellä ja tehdään kimpassa hommat, niin se on onkin mun mielestä ominaista meille, että ei kukaan ei lähde seikkailemaan minnekään, tulee vaan laulamaan tai soittamaan tai muuta sinne keikalle, Niin, vaan totta, joo. kaikki on kimpassa ja jutellaan ja pidetään hauskaa se ilta ja Kyllä. ollaan yhdessä. Ihana. Pitää laittaa zoomaus sitten tuohon. Joo. David kyselee, että mikä on ollut suosikkipaikka, jossa olette esiintyneet tähän mennessä ja mikä paikka olisi semmoinen, missä haluaisitte esiintyä tulevaisuudessa? Katsotaan kaikki samaa, vastataan 3. 1, 2, 3. Tuskaa! Mut joo, mihin vielä haluttaisiin, niin on se Wacken tietysti tosi makea mesta ja Tavasti. Tavastia joo kans. Ja, Siinä ne varmaan joo. ja sitten yksi todella hyvä saksalainen festari, missä me ollaan Atenkaan käyty ihan turisteina, niin Euroblast. Jos terveiset Euroblast väelle, me ollaan Kyllä. lähdetty hakemaan. Niin just vastatkaa. Halutaan kaikkialle. No se on oikeastaan Niin, uusin kaikki keikat vedetään. Uusiin paikkoihin olisi kiva päästä, se on. Ja ylipäätään olisi kiva lähteä niin oikeasti kunnon rundille joskus. Ihan sama, että mitä siellä on, kun se on yleisöjä paikkoja, missä soittaa, niin ei ne paikat niinpä. sinne se on. Jep. Uusiin mestoihin soittaa, se on aina kiva. Kyllä. Thank you so much for watching this video. Please consider liking and subscribing to our channel. If you want to keep yourself posted, please also hit the bell button. See you on next video.